Aivan mahtavaa päivää. Mun nimi on Teemu ja tänään mä ajattelin puhua vähän autoista, mitä mä oon omistanut ja suurimmaksi osaksi ne on JDM-autoja, mitä tässä jaksossa on. Eli mä oon tehnyt jo aikaisemman osan, se on englannin kielellä, että jos kiinnostaa mistä mun autoharrastus on lähtenyt, niin kannattaa käydä se katsomassa. Mutta nyt tosiaan tää jatko-osa sitten suomeksi ja muutenkin videot jatkossa suomeksi, koska se on vaan huomattavasti luontavampaa itselle tehdä. Sen pidemmittä puhetta lähdetään ensimmäisen auton pariin ja se oli Toyota Celica Supra, vuosimalli ehkä 8485, en ole aivan varma. Ja tästä oli idea tehdä tosiaan jonkinnäköinen harrastedrifting-auto, kun mun piti tehdä Bemareista, josta puhuin viime jaksossa. Myös auto, mutta ei sitten Bemarit innostanut niin paljon, niin halusin sitten tämmöisen projekti hommata, mutta sehän paljastukin sitten erittäin mädäksi autoksi. Tässä on ollut puoliksi, mä oon jossain nurmikolla ja tämä oli käytännössä koko peräosa niin kuin pohjaa myöten takaluukkuu kaikki läpimätää, että nämä kuvat on vähän huonoja mitä mulla tässä on, mutta niistä saa varmasti hyvän ajatuksen, että olisi ollut työläs projekti ja silloin mulla ei ollut omaa hallipaikkaa eikä mitään, vaan se auto oli mulla työpaikalla, niin siellä ei oikein voinut lähteä sitten rakentamaan semmoista ja ei mulla silloin ainakaan, eikä varmaan vieläkään riittäisi niin kuin kärsivällisyys eikä taidot tehdä semmoisesta autoa. Eli se tosiaan meni sitten hyvin nopeasti myös myyntiin. Siinä oli perus 5M-moottori, manuaalivaihteista, siihen tuli yksi vaihtomoottori mukaankin. Sen verran mä sitä tein, että mä sain sen auton itse käymään. Siellä oli bensapumpun johdossa jotain virityksiä, niin korjasin ne ja sitten se lähti käyntiin ja oikeastaan sammui melkein heti ja moottori piti kauhean metelin, niin joo. No sen jälkeen oli ajatuksena rakentaa mun ensiautoa, 240 Volvoa ja mä sain hallipaikan, tai oli sovittu, että mä pääsen muuttaa siihen halliin mukaan lähiaikoina. Mutta sitten tuli KPC Kärken Mikolle tommonen oikein sopiva hintainen Toyota Chaseri, turboautomaatti, ei ole Suomeen rekisteröity projekti myyntiin, niin sehän piti siitä nampata sitten saman tien. Ja tosiaan joku 200 000 ajettu ja joku vuosimalli se olisi ollut joku 96. Pre-facelifti kuitenkin, kun takavalot oli semmoiset pre-faceliftimaiset. Ja siitä mä sitten lähdin touhuamaan siellä mun uudella hallipaikalla ja sitten mä ostelin siihen toiset takavalot, jotka kerran kävi kiinni siinä autossa ja sitten myin kuitenkin pois ja hommasin siihen vähän helmaa ja ajovalompioa ja niin noita korinosia, mitä siitä puuttuu, uutta etupuskuria ja sitten mä vaihdoin siihen jäähdyttimen. Se oli se edellinen aika hapan niin kuin noissa tahtoo monesti olla. Isoimpana muutoksena mä laitoin siihen manuaalivaihteistoa, eli siihen tuli BMWn ZF GS6 37 DZ, eli Bemarin dieselin NS pikkuaski, joka on 6-lovinen manuaalivaihteisto. Ja siihen kytkin koppamuutos, ja se oli valmiiksi muutettu se laatikko ja SRE 765 kopioasetelma ja 4-lapainen sintteri ja usitettu sintterikytkinlevy sinne ja kardaanin muutostyöt. Ja sillain niin sai sen ajokuntoon ja sittenhän mä kävin ajelemassa sillä siinä oli siis valmiiksi jo kempattu perä, eli hitsilukko. Eli varmasti pitää. Joo, vissiin Japanissa tehty, koska se oli Japanissa jo maalattu se katto ja siinä oli vissiin Japanista alun perin mustaa konepeltiä ja mustaa takaluukkua ja kuitenkin se on aika selkeästi saanut hanaa siellä Japanissakin. Ja no ei siinä, sai se ajokuntoon sitten ja sain siihen siirtoluvan, kun auto ei ollut rekisteröity Suomeen ikinä, että tein siihen ajoneuvo, tai siis autovero hakemuksen ja maksatin veron poiskin. Siihen tuli itse asiassa vähän reilu 300 vaan autoveroa, mikä oli todella edullinen kyllä periaatteessa paperilla turbomanuaali Chaseriin. Mutta ajelin niitä siirtoluvilla sitten jonkin aikaa ja oli vähän ajatuksena katsastaa se, mutta se sitten vähän jäi, kun kävin ajelemassa sillä myös radalla pari kertaa driftingiä vähän höntsyyttelemässä, niin sen verran jäi silloin kipinää siihen ajamiseen ja sitten taas, että
halusin lähteä rakentamaan ihan kilpa-autoa ja siinähän tuli sitten sopivasti toinen auto tarjolle, mistä mä puhun hetken päästä, mutta tässä samalla kun mulla oli tää Chaseri, niin mä omistin mun JZX-100 Mark 2 edelleen. Ja mulla oli sitten vähän ajatuksena, että mä pidän sen Markin niinku kesäautona ja Chaserin tommosena luisuautona. Niin mulla oli hetken aikaa siinä talviautona tämmönen Volvo S70. Ihan perus vapari, bensa, automaatti, paljon ajettu, niin kuin nuo Volvot aina. Mutta se oli oikein hyvä peli hetken aikaa, mutta ei mulla sit oikein ollut käyttöä sille kuitenkaan, kun mä totesin, että mä ajan sillä Markilla mieluummin, kun se Markki on kuitenkin enemmän sellainen auto, mistä itse tykkää. Niin mä sit myös myin sen S70 hyvin äkkiä. Mä omistin sen varmaan jonkun 2 kuukautta ehkä. Tosiaan siinä sitten, kun se Chaseri oli ajokunnossa, silloin keväällä pääsin ajan sillä, niin silloin sitten pidin Markkia hetken aikaa, mutta sitten mä vaihdoin sen Mark 2 tohon Toyota Granviaan. Tää oli sillä, onko se nyt 3,4 litrainen V6 bensamoottori. Erittäin bensasyöppö, mutta 8-paikkainen auto, niin sillä sen kesän aikana heitettiin kavereiden kanssa reissuja. Ja ajatus oli, että kun siinä on vetokoukku, että sillä vetelisi noita autoja sitten trailerin kanssa radalle, niin vois vähän rohkeammin ajaa. Ei tarvitsisi miettiä, että millä pääsee kotiin, kun aikaisemmin ajeli Chaserilläkin sinne radalle ihan autolla ja radalta pois autolla. Mutta tosiaan se oli niin bensasyöppö, että se sitten loppukesästä vaihtui pois. Mutta ennen kuin se ehti tapahtua, niin mulla tosiaan se Chaseri vaihtui siihen kilpa-autoprojektiin ja mulle tuli Nissan Silvia S14, vanha drifting kilpuri nimenomaan. Suomessa ajettu joskus 2006, 7, 8, joskus silloin, en muista ihan tarkkaan. Ja sehän oli päällisin puolin oikein siisti peli ja näin. Siinä oli yksi itseta, toi non-VVTi-moottori ja olisiko ollut R154 vaihelaatikko ja se oli päällisin puolin erittäin siisti, mutta sitten kun sitä rupesi itse katselemaan, että millaisen siitä haluaisi itse tehdä, niin totesin, että siinä on niin paljon työtä, että se sitten jäi vähän hautumaan siinä vaiheessa ja se myös meni hyvin äkkiä myyntiin. Se on ollut vähän trendi näissä meikäläisen autoissa, ainakin joissain. Mutta ei se mitään. Palataan siihen Granviaan. Elikkä Granvia vaihtui tosiaan loppukesästä Toyota Ractikseen, joka on siis Euroopassa vastaava ja Suomessa niin Yaris Verso S. Tämä oli 1.5 koneella ja CVT-vaihteistolla, eli oikein mukava kaupunkiauto, vaikka CVT nyt on tietysti vähän riskialttiimpi vaihteisto, mutta siinä se pelasi oikein hyvin ja ei autolla ollut ajettu kuin joku 120 000 ja vaihteistoöljyäkin oli vaihdettu ihan kohtalaisen aktiivisesti siihen autoon. Ja no sitten tosiaan se oli mulla hyvä käyttöauto se Ractis ja siinä ei sinänsä mitään erikoista ollut, jotain valoja siihen oli viritelty, että sai säädettyä vilkkuja ja muita. En ikinä oikeastaan perehtynyt siihen, koska en uskaltanut kokeilla säätää niitä, jos en olisi saanut sitten vilkkuja enää pelaamaan sillain, mitä niitten kuuluisi pelata. Mutta muuten ihan perussiisti käyttöauto. Vähän lakkavikaa ja muuta semmoista pientä. No, sitten kun se Silvia oli myyty, niin sitten oli ajatus palata vähän niin kuin juurille. Mulla on tosiaan Volvoja ollut aika paljon, niin mä sitten ostin semmosen rullaavan 240 sedanikorin. Ne oli kaikki muu paitsi moottori ja vaihteisto ja mulla oli siihen aikaan, oli hyllyssä vapari yksi itseta moottoriaihio, niin oli vähän ajatus, että sen istuttaisi sinne. Mutta sittenhän siinä kävi hyvin äkkiä niin, että kun oli näihin JDM-autoihin tottunut ja Chaserin hukkaaminen vähän rupesi harmittaa ja kaivasi sitä turbo-JZ:aa ja sellaista, niin sitten tuli tää, mikä mulla on edelleen, tää Toyota Crowni. Elikkä perhemallin Toyota, yksi JZ:ta, turbo, VVTi-moottori ja teknisesti käytännössä ihan vakio-ostohetkellä. Ja siinä oli BC Racingin alusta ja jotkut Kiinan tinavanteet
Mä vaihoin ne heti ekana päivänä oikeastaan pois, niin mulla ei ole kuvia, mutta mä laitan tosta vaikka ne meni kaverin autoon sitten, niin minkä näköiset ne oli. Ja tosiaan mulla tuli ne mun omat vetsin vanteet, mitkä mulla on Markissa ollut itellä, niin ne tuli siihen alle ja siinähän sitten ajeltiin Crownin kanssa ihan semmosenaan se loppukesä. Tehtiin vähän korjauksia, mitä siinä oli puutteita, elikkä sieltä puuttuu oikealta takaa sisäoven kahva kokonaan. Sen mä hommasin siihen käytetyn ja sitten siihen tuli konepellin tuulihaan avaus. Kahva oli kanssa poikki, niin sen hommasin käytettynä siihen ja sitten se päätti kesken pesun lähteä tuo kattokaiteen toisen takakulman suojamuovi pois. Ne on joskus ollut irti ja liimattu, niin eihän ne nyt välttämättä pysy sitten ja etumaisissa mulla oli nippusiteetkin, niin se ampui se itsensä irti, niin semmosen hommasin uuden, sai ihan alkuperäistä vielä ja no muuten siitä autosta vaan nautittiin tuoreesta hankinnasta ja sitten se meni hallille säilöön ja se ensimmäisen talven aikana mä tein siihen perushuoltoa jakopään, koska siitä ei ollut mitään tietoa ja sitten jakopäähomman yhteydessä huomasin, että jäähdyti oli aika hapan. Niin kuin puhuin Chaserin kohdalla jo, niin siitä ylävesiletkulähdöstä puuttu käytännössä puolet. Niin mä sitten tilasin siihen ton Phoenixin alumiinisen jäähdyttimän ja se on kyllä vaati pientä muokkausta, että osui paikoilleen, mutta on ollut kyllä erittäin hyvä jäähdytin, koska se auto nosti vasta kesällä lämpöjä kunnon helteillä, koska mä olin unohtanut itse kytkeä flektin johdot siinä talviremontissa, kun mä ottelin sitä jäähdytintä niin kauan. Tuli Australiasta, niin Valla oli unohtanut miten oli ne flektin johdot piilottanut, niin pääs vähän lämpiään, mutta ei se sen vakavampaa ollut. No siinä sitten syksyn mittaan ajelin sillä raktiksella ja talvi alkoi tulee ja se oli vähän semmonen auto, että se oli ihan ok, mutta ei nyt oikein herättänyt niinku mitään sen suurempia tunteita itsessä, niin mä sitten päätin vaihtaa sen tommoseen Toyota Crown Majestaan. Elikkä V8 voimaa ja ilma-alustaa ja hudia ja kaikkea hyvää, mitä tommoseen Majestaan nyt on 2000 vuonna saanut. Ja sehän oli niin kuin aivan mahtava talviauto. Siitä otti ton luistoneston, onko se nyt ohjausboksi, mikä on siinä keskikonsolin alla. Otti sieltä nyppäs liittimen irti ja sitten vaan kovaa ajoa antoi vetää luisussa ihan vapaasti. Se on hieno, kun semmonen iso möhkö menee poikittain. Ainoa mikä siinä tietysti oli, kun se luistoneston nyppäs pois. Ja siinä autossahan on nelipyöräohjaus. Niin se vetää sen taka-akselin vähän vinoon, että sitten mulla oli ratti vinossa koko ajan, kun ajeli silloin, kun se luistonesto oli käytännössä pois käytöstä. Et sit kun se liittimen nyppäsi takaisin kiinni ja käytti akun irti, niin sitten se osasi taas toimia ihan oikein, oli ratti suorassa, ei ollut mitään ongelmaa. Ja sillä mä ajelin sen yhden talven ja sitten mä totesin, että se V8 on kuitenkin aika kallis auto pitää. Vaikkei mun työmatka ollut hirveästi, mutta silloin tuli muita ajoja vähän enemmän, niin mä laitoin sen sitten myyntiin ensiksi itse. Ja sitten mä totesin, että en mä jaksa pitää sitä hallilla ja itse säilöä, niin mä vein sen sitten välitysmyyntiin. Sitten mä olin sen hakenutkin, eli BM-myyntiin Mäntsälään. Suositukset paikalle, erittäin hyvä palvelu aina. Siinä kesällä mä ajelin sitten tuolla parkulla. Ihan pidin sen semmosenaan. No silloin loppukesästä kävin hakemaan siihen sitten nuo vanteet, mitkä siinä nykyään on, nuo Workin VSXX ja eipä siihen silloin tullut mitään muuta tehtyä. Että nyt mitä on tullut päivityksiä, niin ne näkee mun YouTube-kanavalta. Suosittelen menee katsoa niitä. En käy niitä sen tarkemmin tässä läpi. Ei ollut mitään talviautoa, niin hetken ajattelin, että olisinko mä ilman autoa, kun mulla on tosiaan työmatka on käytännössä kävelymatka. Ja ei nyt muutenkaan ole sellaista absoluuttista pakkoa omistaa autoa. Ja mun avopuoliso siihen aikaan osti Nissan Cuben itsellään silloin syksyn tienoilla, mutta sitten mä totesin kuitenkin, että olisi se oma auto ihan hyvä. Niin mä kävin hakemaan tommosen hyvän ja halvan Nissan Micran K11, sen 1.3 iso lohko ja manuaali.
No eihän niin mitään varusteita ole semmosessa autossa, eikä ajomukavuuksia eikä mitään, mutta halvallahan sillä pääsee. Ei paljon kuluttanut ja mikään ei maksanut mitään, että mä tein siihen perushuoltoa. Ja siinä oli vähän semmoista käyntivikaa, että lämpöisenä sai sahata ja kaasupohjassa nyki, mutta se sitten loppujen lopuksi paikallistin sen syyn siihen virranjakajaan ja en sitten jaksanut enää sitä lähteä vaihtamaan, kun se riitti mun ajossa oikein hyvin semmosena. Ja vähän sai katsastukseen hitsata ja kaikkea tämmöistä pientä, mutta kuitenkin erittäin halpa auto kaikin puolin. Ja ajelin sillä siinä sitten talvella jonkin verran ja sen mitä mä sain, jos käytiin niinku yhdessä reissussa, niin ajeltiin tietysti sillä meidän Kupella. Ja no sitten mä sen seuraavana kesänä myin sen Micran, kun ei sille oikein ollut kuitenkaan niin paljon käyttöä. Ja ei vittinyt sitten seisottaa, se oli ollut mulla hetken aikaa työpaikan pihassa vaan. Niin mä myin sen sitten pois. Ja sitten syksyllä avopuolisolle ei ollut auton tarvetta enää, kun työkuviot muuttui, niin mä ostin häneltä sitten ton Nissan Coupen, mikä mulla edelleen on. Ja se on ihan perus 1.5 CVT-askilla. Se on tietysti vähän harmi, että on CVT eikä se perusautomaatti, mutta se on kuitenkin toiminut ihan hyvin ja noin 170 000 tällä hetkellä tai vähän päälle ajettu ja CVT-öljyä on vaihdettu aktiivisesti ja mun täytyy siitä vaihtaa siihen kanssa tässä lähiaikoina. Muuten perushuoltoa on tehty, käsijarruvaijeri vaihdettu, kun pakoputki meni poikki ja se sulatti toisen puolen vaijerin sillä, että se jumittaa. Tällaista pientä, mutta muuten pelannut oikein hyvin ja Autoek Rider koripaketilla ja on erittäin siistin näköinen peli. Et tietysti jonkin verran uakkavikaa ja kaikkia tommosia narkoja ja muita, mutta sehän ei itseä haittaa, kun auto on muutenkin talviajossa. Ja sillä on nyt tarjotus ajalla sitten mahdollisimman pitkään. Toivottavasti se pelaa hyvin. Pitää tuo Crowni tommosena harrasteautona ja kesäautona ja sitten Coupe talviautona. Ja tässä tosiaan olisi kaikki autot, mitä mä oon omistanut tähän mennessä. Niitä on reilu 20, eli ensimmäisestä osasta löytyy vähän lisää. Mulla on tulossa uusi projekti. Se odottaa vielä, että mä saan sen omalle hallille, mutta siitä on kaupat sovittu. Se on vaan kaverihallilla, koska Crowni on vielä mun omalla hallilla ja se ei mahdu sinne se uusi projekti. Mutta tää on semmonen auto, mistä mä oon oikeastaan haaveillut melkein siitä asti, kun mä oon ajokortin saanut tai ostanut ensimmäiset omat autot ja alkanut harrastaan. Vihdoinkin oli hyvä hetki hankkia semmonen ja oikein hyvään hintaan. Tietysti tuutte näkemään, että se on myös projekti, mutta todennäköisesti nähdään seuraavan kerran sen videon parissa, ellei tässä nyt tuu sitten Crowniin tehtyä vielä jotain. Mulla on vähän ajatuksena pakoputkistoa päivittää ja tehdä jotain muuta pientä vielä, mutta se on vähän kysymysmerkki, että mihin väliin se osuu. Eli joko uudesta projektista tulee tässä kevään mittaan tai sitten Crownista videoa, mutta tilakkaa kanavaa, niin näette, että mitä tulee ja se on tältä erää. Moro!